NHL 26 hutti jatkuu yli viikon tauon jälkeen. Ja! Is it time? Is it time? Is it time? Is it time? Is Is it time? It is. Is it time? Mitä EA on taikonut? Ihan niinku tää olisi mulle tehty lappu. Täällä on 85 Puljujärvi EA julkaissut Hut Margi. Herranjestas. Mä voin näyttää mun jengi. Ei oo kauheasti tullut muutoksia. Tässä jaksossa, tässä livessä, mä tuun avaan mun ekan viikon Hut-mestareiden palkinnot. Mä en siis viime viikolla pelannut Hut-mestareita, mutta mä pelasin ne ekalla viikolla. Mä en oo vieläkään avannut niitä palkintoja. Niin aloitetaan niistä palkinnoista. Mä saan heti tähän pakkoin nimittäin auki. Nyt mun pitää vaan katsoa tänä vuonna, että mistä mä löydän ne palkinnot. Mä oon nyt tosiaan Hutis käynyt. Mä tiedän, että nämä ekan viikon palkinnot tuli jäljessä. Mutta täällä on nämä uudet valikot ja kaikki, niin mulla on vähän hukaset, mistä nämä nyt löytyy. Käsitellään tuloksia. Mä en tosiaan pelannut kakkosviikolla. Mistä mä löydän mun ekan viikon palkinnot? Uudet paketit. Tuleeko ne tänne? Täällähän ne on. No niin, yes. Eli, hei, mä pääsin sinne top 100, 17 voittoa. Tuli ekois mestareissa, mä sain tämän 85 Zetterbergin. En tiedä, mahtuuko jengi. Mut katsotaan kortteja, en mä tätäkään nyt kunnolla nähnyt. Aika hyvät centerit näyttää. 85 nopeus. Ehkä niinku 183 CM ja 85 nopeus, niin ei ole hyvä miksi, että on vähän pienempi äijä, joka ei sit myöskään niin oo hitaampi äijä, joka on lyhyt. En tykkää tästä, mutta toi 91 aloittaminen on kyllä ihan sairas. Mulla ei ole yhtään sentteriä mun kokoonpanossa, jolloin yli 90 aloitukset, niin tää olisi aika hyvä sinne. Ranteen tarkkuuskin 90. Et katsotaan, mitä me keksitään ton Zetterbergin kanssa. Ja sitten 17 Hut-mistarit, Hut-champs. Haluuks jengi, että mä kutsun Hut-champseiksi vai onko ne Hut-mestarit suomeksi? Kumpi on parempi? Ihan sama, mutta meillä on kuitenkin noin kollut. Ja näillä kolluillahan saa ihan hullui pakkoi. Eli käydään kohta läpi, mitä näillä saa. Mutta mä vaihtaisin nämä kaikki 17 vaikka siihen uuteen Puljujärveen. Ennen kuin mennään avaan noita pakkoja, niin. Mä voin näyttää tosiaan tämän mun jengi, jos te ette nyt ole nähnyt. Mutta mä en oo avannut Huttia ensimmäisen viikon Hut-mestareiden jälkeen. Tässä on just joku melkein 10 päivää välissä. 10 päivää välissä ollut, niin en oo liikaa mitään muutellut. Et sama jengi. Nylander, Thornton, Bondra 1 ja täältä näyttää. Mä haluan sen 85 puljun tähän kolmoskenttään, ja sit jos mä saan tähän sen 85 puljun, josta tulee 87 plus kakkosella Tebo ja Roenikinkaan, niin eiköhän se olisi sitten mun kakkoskentässä. Vai olisiko jopa ykköskentässä? Kuka tietää? Hai ilmaiset champit, piste. Onko näin? Onko se tyhmä kääntää? Hut-mestarit. Mä oon ruvennut viime aikoina kääntää näitä peliä. Niinku kaiken vähän niinku suomeksi, mutta jotkut noista käännöksistä on kyllä niinku helvetin typeriä. Hyvä meidänkin Tauno, mitäs siinä? Hai ilmaiset 15 tonnia marketista. Mitkä on ilmaiset 15 tonnia marketista? Okei, eli mä saisin esimerkiksi 85 siis Choice-pakan, valintapakan. 10 kollulla, ja mullahan oli näitä 17. Mä saisin 15 kollulla Hut-champs Victory Packin. Tää olisi varmaan ihan sairas. Siis, mitä chatti haluaa nähdä? Toi Hut-champs Victory Pack kuulostaa kyllä aika seksikkäältä. Jos 10 kollulla saa varman 85, niin siis tää Victory Packihan on varmaan niinku aivan käsittämätön. Ai 15 tonnia saa Storesta. Okei, se pitää käydä hakemassa. Mutta olisiko se Victory Pack? Mä luulen, että Victory Packissa olisi kontsaa. Nähtäisi, että mikä olisi se paras Hut-champs pakka. Ja mitä siitä voisi saada. Kaveri avasi Victory Packin ja ei saanut mitään. No toivotaan, että mulla kävisi vähän parempi tuuri tässä näin. Sitten mulla jäi vielä 2 kollua yli, eli otetaan tosta Hut-champs Base Pack. Käytetään ihan kaikki. Eli mulla on Hut-champs Base Pack ja Hut-champs Victory Pack. Ennen toi paras pakka tässä pelissä on ollut se 20 yli 80 overall pelaaja. Mä luulen, että toi Victory Pack saattaa olla aika samanlainen. Ja se olisi kyllä niinku ihan sairas pakka. Merkkipaalut. Täällä on vähän kolikoita. Ja sit jengi sanoi, että Stores olisi 15 000 ilmasta kolikkoa. Mulla siis ei ole tällä hetkellä varaa puljuun. Mä kävin kattoo sen hinnan. Se maksoi noin joku 110 tonnia. Mut mä lupaan teille, että tässä jaksossa mä yritän kaikkeen, että me saatais se Puljujärvi tehtyä. Lisättyy tähän joukkueeseen. Tosiaan rangaistusruletti on kanssa, kun mennään pelaamaan sitten. Mä ehdin pari tuntia livettää tänään, niin joka häviöstä rangaistus. Grindataan vähän ränkkiä. Onks tästä näin? Hut-champs bonus reward. Joo, täältä tuli tää 15 000 kolikkoa.
Niin jokaista häviöstä rangaistus. Mulla on tän liven rangaistukset kirjoitettu tonne deskiin. Mä yritän vähän muutella niitä aina joka livessä. Siellä nyt on suht samat, mitä oli vielä tuolla viime viikon, tai ekan viikon HUT Champseissa. No niin, 77 tonnia. Ei siihen puljuun itse asiassa, ei mene ihan liian montaa pelaajaa niin tarvittaisiin edes siihen, että me saatais. Mutta, oisko? Victory Pack. 9 pelaajaa, 277 plussaa ja 283 plussaa. Tää ei oo itse asiassa niin hyvä paikka kuin mä luulin. Ai, vähän pettymys on. Aloitetaan vaan, mulla on tänne jäänyt objektiiveista. Joku tämmönen 76 plus pakka, saadaan sieltä 80. Musiikki. Laitetaan tohon stopille. Laitetaanko vähän hype? Nyt ruvetaan nimittäin olemaan iso asia äärellä. HUT-mestareiden peruspaketti. 3 pelaajaa ja 1 on 79 plus. Ei oo kyllä mikään paras pakka. Joo, sieltä tuli Ryan McLeod. Bia Prosta tuttu. Ei napsu. Ei oo edes 83, ne on tasan 83. Mitä? Hei, nyt hype pois! Anteeksi, eiks HUT Champs Victory Packista vois saada yli 83 overall pelaajaa? Siis, mitä helvettiä? Tää on ihan katastrofi. No ei me nyt sit millään hypemusalla lähetä. Siis meitähän on kusetettu. Ea hei. Kuka täällä oikein pelleilee? Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Hirveä hype, 15 kollua ja me saadaan 283 pelaajaa. Täänkö siitä top 100? Jari! General Manager. Miksi mulla ei ole General Manageria mun soundboardilla? Missä vitussa sä olit, kun tää peli alkoi? Couturier. Voin sitä saada, mutta ei luvata. Aikamoista. Mut Jari hei, Jari on ihan mielenkiintoinen. Couturier toinen 83, Sanheimi. Jack Dukan. Mä luulen, että toi Jari taisi olla mun paras. Hemski ja Blomqvist. Okei, eli 15 kollua sieltä, että me saatiin Jari Kurri. Paljonko Jarilla on arvoa? 86 nopeus. Jari ei ole yleensä mikään ihan paras näissä NR-peleissä. Ai Kurri on 30 tonnia. Okei, no toihan on hyvä. Eli jos me myydään Jari, niin me ollaan askeleen lähempänä Is it time? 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 Is it? It is. It is. It is. Näin, eli sitten, laitetaan pelaajia myyntiin, niin saadaan puljujengi. Mulla on tää Brättikin, minkä mä sain pakoista viimeksi, niin tuolla noin, otetaan se vaihtopakkaa. Couturier ehdottomasti vaihtopakkaa ja Jari Kurri vaihtopakkaan. Tässä pitäisi olla nyt mun arvokkaat pelaajat. Ja kun me saadaan nämä myytyä, niin Jesse Puljujärvi joukkueeseen. Kaikki noin myyntiin, niin pitäisi olla Kurriin kolet. Jep. Kyllä. Mitäs se back opening, minkä lupasit? Joo, Eliitti laittoi viimeksi sen verran noita donateja, että mä sanoin, että mä voin avaa vähän pakkoja tässä jaksossa. Mutta ei aloiteta niillä, justhan me avattiin pakkoja. Täällä on muuten Chesterkin. Avataan niitä pakkoja sit myöhemmin tässä livessä. Okei, Chesterkin maksaa noin 10 tonni. Ehkä me saadaan se tosta nopeasti myytyy kanssa. Yli 100 tonnia päästään ehdottomasti näissä kolikoissa. Pitää vaan toivoa, että se riittää. Jos te haluatte auttaa mua niin saamaan puljun mahdollisimman nopeasti, niin käykääs ostaa mun pelaajat. Mä kyllä laitan nää ihan halvimmalla hinnalle. Nää pitäisi muutenkin mennä. Brätti sama asia. Eikö 83 oikeasti maksa yli 10 tonnia enää? Aika halvaksi mennyt hinnat. Sitten Jarista te puhuitte, että tää olisi joku 30 tonnia. No Jarihan on se 30 tonnia. Eli millä tää myös niinku instana? Oisko se sitten? Jari on joku 25, kun 83 alumneja tarvii ikoneihin. Jep, okei. Mä laitan Jarin 25 000. Eiköhän joku Jartsan käy tuolta kalastamassa. Couturier, mä oletan taas, että Couturier on myös sen 10 tonni. Joo, niinhän se oli. 10 tonni hinnoissa. Näin. Ja Ales Hemski. Pitäis 81 ikonistakin jotain saada. Ei itse asiassa saa kuin 8. Mutta on se jotain. No niin, mulla on jo 86 tonnia.
Sanotaan vaikka 7 on hemski. Mä tykkään aina myydä vähän alihintaa, että ne menis heti. Mä en jaksa yhtään odottaa niinku hutissa, että pelaajat menee myyntiin. Vaikka mä voisin ehkä, jotkut sanoo aina mulle, että mä laitan pelaa ihan liikaa alihintaa, mutta mulle se on jotenkin tärkeämpää, että ne myy heti, eikä sillä, että mä niinku venailen pari tuntia noita kolikoita. Varsinkin kun ne ajat, milloin mä pelaan ne huttiin, niin on nykyään niin spesifit, että mä en niinku joka päivä tuu kattoo tänne huttiin, mikä meininki. Noniin, sitten! Eli haetaan 85 kokonaisuus ja Suomi. 117 tonnia pitäisi kyllä riittää Jesse. Oikea kättisyys, kotimaa Suomi ja... Ei nyt oli Sveitsi eikä Suomi. Mä mietinkin, että tää ei nyt ihan Jesseltä näyttänyt. Siinä oli jo 130 tonnia. Lähellä ollaan chatti. Lähellä ollaan 130 tonnia. Ai, Jesse! Kyllä on kallis Jesse, täytyy sanoa. Jessellä on hintaa, mut harva onkin tämmönen Bisoni. Bisoni kuin Puljujärvi. Okei, otetaan toi seurantalistaa. Kyllä mä nyt 13 tonnia revin vaikka mistä. Halvin puljusta 30, jep. Ja sieltä muuten tulee jo... Ja kyllä 126 tonnia. Nyt ollaan chatti niin lähellä, että nyt pitää iskeä. Ei jää näin pienestä kiinni muuten ne meidän Puljujärvi. Se on ihan 100 varma. Vaikka kaupasta. Oliko kaupassa siis jotain vielä lisää ilmaisia juttuja? Käydään kattoo. Et käy ostaa puljua ennen. Siis ei, mikä teit vaivaa? Ettekö te halua, että mä pelaan puljulla? Häh? Jail a Week Choice Pack. Mutta toi Fantasy-eventtikin on kai. Eikö se ole nyt loppumassa? Mutta ne pelaajat on niin kalliita, että niitä ei tarvitse kyllä ihan kauheasti miettiä. Täällä haluaa ei kyllä mitään väliä. Tää ei mene jengiin muutenkaan. Otetaan vaikka Charlie Coyle, se on ehkä mun lemppari noista. Joo, ette nyt hei, nyt ei kukaan käy ostaa mun Puljujärveä. Haluatteko te nähdä sitä content? Haluatteko te isit time vai ei? Ette nyt lähe. Ette nyt lähe tai muuta. Tai muuten mä en vastaa seurauksista. Just näin. Niitä on saanut 2 ilmaiseksi. No kun siis toi Nikke Dangle sanoi mulle tästä. Niitä ei ilmeisesti enää pysty tekemään. Mä en jotenkin vaivautunut siihen. Mutta joo, mä kuulin, että jollain challengella niitä olisi saanut ilmaiseksi. Noniin. 126 tonnia. Me ei varmaan saada puljua vielä. Varsinkin jos joku kävi 145 halvi. Noniin, joku kävi ostaa sen 130. Ei voi olla totta. Okei, no ei mitään. Mennään pelaa ränkkiin. Kyllä mä nyt 126 tonnia pitäisi kuitenkin riittää Puljujärveen. Aloitetaan tuolla jätepuljulla ja katsotaan tässä jakson edetessä, jos me saatais se parempi pulju tonne askiin sitten. Mitä teet tässä livessä? Pelaa vähän ränkkiä ja puljujengi. Ei sen kummempia, just avattiin noin Champsin revut. Yksi juttu, mitä mun piti muuttaa tänään, on, että laittaa kaikki kentät maalin takaa. Mä oon pelannut 1. ja 4. kentällä maalin edustalla, mutta me pelattiin Niken kanssa siinä 2v2-turnauksessa kaikilla käytiin maalin takaa, ja mä jopa vähän tykkäsin siitä, niin otetaan se. Normaali vetäytyvä, mä otan tästä hyökkäyspaineen kans normaaliksi, koska mulla on mennyt liikaa kiekkoja omiin noissa vastahyökkäyksistä. Ja silloin kun on hyökkäyspaine normaali, niin mun pelaajat ei nouse ihan yhtä paljon, niin toi voisi olla. Siniviivalta toiselle ja avoinna pysyminen. Otetaan vahvan puolen nousu. Noniin. Jes. Sitten ränkki. Mä oon edelleen kulta 2. Mä en oo muistaakseni tällä seasonilla vielä hävinnyt. Ehkä 1 peli oli hävinnyt, mutta en ainakaan viimeisen 10. Kulta 2 ollaan, lähdetään grindaa tätä. Pitää saada levuikin ylös. Saadaan kovempia vastustajia ja vähän palkintoja. Fantasyt loppuu tänään 24, niin kerkeäsit vielä grindaa ne vaikka off-streamissä. Okei. Tuli Jesse 120 tonnia. Mitä? Mitä? Äkkiä. Nyt ei saa myöhästyä tästä. Perkele. Jesse. Ei, nämä valikot on niin hitait. Missä on Kimmi Jesse. Yes. Tuu tällä näin, Jesse. Tuu tällä näin. Suomi. Kokonaisuus. 85. Jesse. Is it time? Ja ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Chatti vaan trollaa.
Ai. Jaha, no mennään edes pelin jälkeen katsomaan. Siis vitsi te ootte kyllä. Mua kiusataan tällä hetkellä. Mä jotenkin tunnen sen tämän ruudun läpi. Just ostin ton Jessen. Älkää, mikä teit vaivaa, hei? Chatti. Joku ryösti. Siis jengi... It isn't time. Kuka täällä oikein pelleilee? Menee ihan kiinnostus tämmöseen. Kerropa mulle, että tiedätkö sä tän vaan kostaukseks mulle? Ismo on ihan liekeäs tällä. Mitä helvetti? Mulla on velkoja. Mä oon ihan velois, jos mä saan tuota puljua kohta. Noniin, katsotaan kun tulee vastaan. Olisiko vähän nupea? Mulla on yksi nupe täällä, missäköhän se on? Tenukeppi. Hei, siis tää äijä pääsi voittamattomat NRS 2v2-turnauksen harrastesarjan finaaleihin. Mä oon aika varma. Aika varma, että se oli tää sama. Noniin! Miksi te ette halua, että mä saisin pullia? Ei tässä ole mitään järkeä. Jes, hei! Streamin ensimmäinen peli, musta tätä rangaistusruletti on käytössä. Tänään vaikea, pahin rangaistus oli kyllä toi, että 50 pakkoi ja pahin pelaaja giveaway, paras pelaaja giveaway. Olisi aika sairas. Kuvitelkaa, kun sieltä tulisi pullia ja sit olisi vaan quick sell, moro. Ei giveawayhin, siis kun pikamyyntiin piti sanoa. Bondra. Viivaa Faberille. Daukti. Olisiko tohon etu se? Ei laita. Hyvä. Ja Nylander. Willie Styles. Viiva Faberille. Oi kun kiekko liikkuu. Miehet liikkuu. Ja one timer. Terve! Hutti pelannut viikkoon, mut ei kyllä tekemisestä näy. Unbelievable. Unbelievable gameplay. Noniin. Ja sitten, oisko... Työntää Matthewsen. Sakic. Hyvä niitä. Mä en tälläkään viikolla valitettavasti kerkeä pelaa noita Hood Champsia. Mulla on siis, tää viikko on mun siis vuoden kiireisin. Ihan siis. Tuon 2v2-turnauksen järjestäminen ja sen... siihen valmistelut ja lauantaisen finaalitapahtuma, niin se tulee olemaan niin paljon mun vastuulle, että mulla on, niin menee ihan sikana aikaa siihen. Sitten meillä menee toi... Alkaa lätkäkausikin tällä viikolla. Olisiko siellä Pasternakki? Ei laita. Ei laita. No. Olipa aika nätti syöttö muuta. Hakee viiva. Hyvä Ottinger. Ottinger on kanssa vähän niinku testiajalla vielä. Mehän hommattiin se ensimmäisen Hood Champs-kauden niinku loppuun. Yli. Mä menen räpille nyt. Voi kokeili vanha-aikaisesti yllättäis. Ei Ottinger vielä ihan liikaa saanut roolia tässä jengissä. Daugt. Siellä on kyllä äijällä tiivis paketti. Faberi ampuu, ei mene. Teemu. Bondralle. Tää on niinku koko aika tilaa. Se on ihan jäätävä määrä tilaa. Mä tonne maalin taakse. Ei. Kutia vaan. Daukti. Ampuu. Teemu. Ja miten me nyt saadaan se kiekko sinne uuniin? Siis mulla on koko aika one-timer tuolla. Kato, taas on Teemu. Teemu! Kuka se nyt tekee? Se nyt on kyllä semmonen Jukka Jalosen trappi tuolla vastustajalle. Terve. Heitäs rystylä yksi. Ja Teemu! Ripari sisään. Spinoraman rystylä. Ei uppa. Tää on vähän tässä, kun tiiäksä, sulla on kaikilla ketjulla toi maalin takaa. Et No, Arja. Välillä se menee liikaa tommoseksi pyörimiseksi. Isoja koppeja nyt tuolta Ottingerilta. Ehkä mun pitäisi vaan laittaa. Mulla on mennyt kyllä ihan hyvin hyökkäys tällä kaudella, kun mulla on 1 ja 4 toi maali edusta. Saa vähän niinku vaihtelua tosta pyörimisestä. Kukko menee maalille enemmän. Se on maalin takaa niinku ainoa huono juttu siinä, että siinä ei niinku oikein maalille mene kukaan ikinä. Noniin, 7-9 pulju jäällä. Etsii sitä parempaa vielä. Ei mene. Teuvo. Pulju. Ja sitten Pulju heittää lätyn tonne Teuvolle. Ei kun Pulju hakee ite. Pulju! Aika hyvä haku. Olisiko 85 Pulju tehnyt? Nyt mä voin joka paikassa jossitella vähän niinku sitä. Mitä päivityksiä tuli tänään? Mitä uutta tuli päivityksestä tänään? En tiedä itse asiassa.
Is it time antaa banaania sille, joka ryöstää. Is it time! Banaania! Ai banaania! Is it time? Is it Kyllä. time? Is it time? Is it? No vähintäänkin. Seuraava, joka myöntää, että varastaa puljun, niin ei mitään asiaa tänne kanavalle. Näin se vaan on. Eikä nyt maaleja sieltä maalin takaa tehdä. Vaikka toi on kauhean hauskaa katsoa, niin toi on paras tapa pelata tätä peliä. Niin se vaan pyörii tuolla kulmassa ja vihu rakee, kun ei saa kiekkoa, ja jossain vaiheessa sieltä aukeaa aina jotain. Milloin uutta videoa? Tän viikon sunnuntaina. NHL 26, kaikki kontrollit. Mä opetan teille kaikki kontrollit tässä pelissä ja kerron teille siis täysen ja kerron teille, mitä kaikki strategiat tekee. Et se on niinku nyt sunnuntain video. Ja sit mulla on tulossa kans part 2, mitä mä rupean työstää ton jälkeen, jos mä niinku ylipäätään anna vinkkejä NR26, miten tätä kannattaisi pelata. Mut kontrollivideo tulee nyt sunnuntai. MP McDavidin jatkosopimus. Mä laitoin Instagramiinkin eilen. Mitä mieltä chatti on McDavidin jatkosopimuksesta? Siis mä en oo ikinä oikein tykännyt McDavidista, välittänyt McDavidista, mutta se laittoi mulle kyllä se soppari ihan uuteen valoon sen äijän. Et se on valmis ottaa yli 5 miljoonan alennuksen per vuosi Edmontonin puolesta, joka ei oo... Ei McDavid oo mitään velkaa Edmontonille. Se olisi vuoden päästä ollut free agentti. Jengi, joka on draftannut sen. Kuitenkin niinku... Mä jotenkin arvostan sitä. Arvostan, että se otti... Harva pelaaja enää ottaa tommosia aleja. Eikä sillä ollut mitään tarve tehdä edes sitä. Haluu vaan voittaa niin paljon. Ja saa käytännössä McDavidin rahoilla nyt Wallmanin ja McDavidin. McDavid olisi ihan hyvin voinut saada se 20. siis ihan oikeesti. Jos se olisi halunnut, niin se olisi saanut sen. Ne saa nyt käytännössä McDavidin ja Wallmanin pariksi vuodeksi tuolla samalla massilla. Se Wallmanin soppari mua kyllä vähän huolettaa Edmontonin puolesta. Seppo! Is it time to get 20-0 is it time is it it is pulju. Is it time! Ja no Aikkeli näytti is it time, oli muuten ihan katastrofimaali. Mut oliko kuitenkin ihan hieno jopa? Ohjaajalle huomio, että toi menee muuten maalikoosteeseen. Ei muuten mene maalikoosteeseen kyllä toi maali. Kukas laittoi? Onni ruotsalainen, kiitos paljon 2 euron donatesta. Seuraava champsi, mä lupaan teille. Mä en varmaan siis tosiaan mä en tällä viikolla kerkeä sitä pelaamaan, mut sitten ensi viikolla, eiköhän olla taas sit Hood Champseissa. 20-0 huntissa. Antoi 2 vuotta lisäaikaa Edmontonille. Jep. Mut on se niinku McDavidinkin puolesta riskisoppari. Oikeesti. Mitä jos se loukkaantuu? Tai käy jotain? Mitäs sitten? Se olisi nyt voinut saada maksimi joku 7 vuotta. 20 miljoonaa per vuosi tyylinen. Jos se olisi halunnut. Niin kyllä se nyt niinku ite jättää ihan... Kyllä mä näen siinä riskitkin. Oi. Onhan McDavidilla rahaa, ei siinä, mutta... Kuitenkin. En oo jääkiekkopelaajat kuitenkaan ihan mitään niinku semmosia. Kyllä niillä miljoonia on, mut... Jätkäpelaajan palkat on kuitenkin suht pienet verrattuna noihin muihin urheilulajeihin. Onko ihan sairas trappi tossa? Siis vaikka maalilla häviöllä, niin silti vaan istuu keskellä. Ei saa Matthews. Olisiko tonne Pasternakille? Kaveri Demko ottaa kyllä kovia koppeja tällä hetkellä. Riskeeras yli 100 milliä. Niin siis jep. Siis niin riskeeras. Siis ihan niinku käsittämätön. Sen takia mä sanoin, että mun arvostus nousee aika paljon sitä äijää kohti. Että se on varmaan valmis niinku tekemään tolleen. Joo. En tiedä. Jännä. Ikinä oikein toivonut McDavidille sillä yhtään mitään, mutta... On se nyt vähän sääli, jos Edmonton ei pääse yhtään mihinkään seuraavan parin vuoden aikana. Yksi ottaa yli 5 milliä markkinahintansa nähdä alennusta. Ja se on pahin mahdollinen, jos se loukkaantuu jotenkin pahasti, mutta se nyt olisi se huono skenaario. Horton. Nylander. Kuka menisi ohi? Olisiko tän takis? Horton. Yritin vetää tonne etuylässä. Aika tämmönen hidas peli ollut. 1-0. No, ihan hallussa ollut, mutta mä haluaisin kyllä luoda lisää maalipaikkoja. Ehkä nyt kun ei sitä kaikki peliin päällä, niin mä ei samalla tuu paikkoja tonne hyökkäyspäähän. Oisko sattuma, että McDavidin seuraava sopimus loppuu samaan aikaan kuin Matthewsi? Oisko?
Toronto. Hei. Samalla kuin Tavares, McDavid tulee kotiin Torontoon 2 vuoden päästä. Tai 3 vuoden päästä. 3 vuoden päästä Floridaan. No sit menisi taas kaikki arvostus McDavidiin. Sitten se ei halus kilpailla. Kaikilla tuntuu olevan toi sama maaliilustrappi käytössä. Se on totta. Kyllä tässä pelissä siis suurin osa pelaa tota maaliilustrappia. Tulosveikkaus huomiselle. Mikäs matsi on huomenna? Hei, muuten hetkinen. Niin, siis se helvetti Torontoon toi avaus, eikö? No mikäs se olisi? Montreal-Toronto, aina klassinen kauden avaus. 5-0 Montreal Unille, se on Toronton kausi. Hei, kuka jengi voittaa Stanley Cupin chatin mielestä? Mitä luulette? Kuka on teidän veikkaus? Horton, ammu. Konra, takatolppa, hieno haku ja Demkot uskomaton torjunta ja pomppaa vielä Nylanderille ja Nylander kai laita tosta. Colorado, Toronto, Vegas, Dallas tai Florida, Detroit, ei ainakaan Toronto. Tää on Toronton vuosi, uskokaa tai älkää. Mä en ole ikinä sanonut tätä ennen, mutta nyt mä sanon, tää on Toronton vuosi. MP Pate 4-ketjus. Sääli. Mä uskon, kun Patee vielä itse. Tarvii vaan se oikea joukkue, oikea ympäristö. Siis sais sen 40 maalia puristettua kaudessa ulos kyllä. Oikeassa jengissä. Matthews. Aikel. Hanaa vaan. Mutta pakko olla maali. Mitä ei tehnyt Pasternakki? Aika hyvän passin mä löysin tosta välistä vielä. Jukurit Espoo. Se oli Mikkelis, eikö niin? Tulosveikkaus. No mitäs mä nyt sanoisin? Ei Jukureille ei saa kyllä hävitä, vaikka Jukurit on pelannut aika hyvin. Mutta mä sanoin, että se on tiukka. 2-1 Espoo. Olisiko jopa OT? Ai, Teemu tulee. Oho, mitä haki? Yllättävä muuvi. Siis 1-0. 1-0 hockey-game. Mitä täällä tapahtuu? Torton. Daukti. Nyli. Tortonille. Torton. Toudraki. Jalkojen välissä Nylanderille. Ja Nylander! Vetää ekaa jätkää. Ehkä tämmönen pieni kankeus nyt näkyy tässä tekemisessä. Mutta täytyy sanoa, siis toi kun mä laitoin hyökkäyspaineen kaikki peliin standardiin, niin nyt menee paljon vähemmän tulee vastareet omiin, mutta en mä oo yhtä vaarallinen hyökkäyspäähänkään, kun ei enää pelaajat mene ylöspäin samalla lailla. Toi on just vähän kaksipiippunen juttu. Vasta. Ite ei laita tosta. Aikel. Aki sinne, ei löydä. Matthews. Pöksyistä, ei. Väkisin yritin sieltä etutolpalta. Kuukausi maksaa 500 €. Daalin. On mutta aika hiljaisen on alertit. Pitää laittaa vähän kovemmalle. Ja Auston Matthews. Kamo. Colenation. Kiitos paljon ykkösketjuun liittymisestä. Jäseneksi liittymisestä. Hei. Nyt ne taas alkaa. Toronton pelit. Tällä kaudella siis jäsenenä te näette jokaisen Toronton pelin reaktiot. Tältä kanavalta. Mä teen silleen, että mä reagoin runkosarjan aikana highlightteihin ja mä tuun uppari 2 kertaa kuussa. Aina niinku Toronton matseista sitten. Ne tulee olemaan suht pitkiä videoita. Playoff-faceit joka peli. Tevo! Olisiko vanha aikana? Ei, pulju. Ei laita. Carson. Dalin. Tevo. Puljulle. Laittaa Roenikille ja Roenik vetää ohi tosta. Florida vaikea alkukausi tulossa. Se on jännä, miten Florida ilman Barkovia nyt pärjää. Mikäs sillä Lundellilla oli tilanne? Muuten halusin katsoa vähän tarkemmin noita teidän Stanley Cup-veikkauksia. Colorado. Mun pitää kyllä keskittyä, tää nimittäin 2-0 vasta. Mä katon noin pelin jälkeen. Kiinnosti vähän mitä te sanoitte, mikä siellä on niinku se suosituin. Ja Teemu. Teemun tontilla. Laittaa rystylle ja Teemu. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin. Ei Lundellilla ole mitään hätää. Okei, noniin. Floridalla on kanssa tatsuksiivas iso osan kaudesta. Joo. Joo, mä en oo kauhean niin kuin tietoinen jengin voimasuhteista tällä hetkellä. Tietenkin totta kai ne on isommat muuvit kesällä.
kesällä seurannut, mutta se tulee siinä kauden edetessä aina sitten. Kyllä se on aina ne pari ekaa viikkoa, niin kaikki mahdolliset highlightit, mitä vaan ikinä kerkei kattoo. Tulee jengit ja voimasuhteet tutuiksi. Daugti, Faber. Daugti. Laitetaan siellä räpylälle ja Drew Daugti. Mitä mieltä Puljun kortista? En saanut sitä vielä jengiä. Niin mitäs tänne tulisi Stanley Cup-suosikkeihin? Colorado, Toronto, Kamo. Vegas, se olisi ihan kauhea, jos Marner voittaisi Vegasissa. Dallas tai Florida, Detroit, Tampa, Toronto. Aika paljon Torontoa. Vegas, Anaheim. No Anaheimit on villei. Dallas tai Florida, Toronto, Dallas. Vegas, Colorado. Joo, kyllä niinku länsi. Paljon jengi heittää nyt lännen jengejä, mutta se on paha se länsi. Siis siellä on paljon noita powerhouseja. Colorado, Dallas. Tulee aina matchat toisensa 2 ekan rundin aikana. Mun mielestä se huonontaa niitä molempia chanceja mennä pitkälle. Vetää itsensä ihan hapoille aina niissä sarjoissa. Edmonton siellä kans, Vegasi. Länsi on siis ihan sairas. Mun mielestä Vancouver on edelleen niinku paperilla ihan jees. Itä on nyt Barkovin loukkaantumisen takia, niin Itä on auki. Itä on auki! Easy time! Ja divari, joka on ennen ollut NHL:n pahin, eli tää Toronton divari. Mikäs sen nimi? Eikö se ollut Atlanta? No mut kyllä te tiedätte, tää divari, missä on Toronto, Tampa, Florida, Boston, TMS, niin ei oo ehkä niin paha enää tänä vuonna. Mut hyvä voitto, 4-0. Oli ihan vakuuttavaa tekemistä. Ei isompia ongelmia. Vegas vastaan Toronto-finaali. No siinä olisi fiilistä. Floridan kausi tulee kyllä olemaan vaikea. Mut Kannun vie Parkku pois 10 peliä Mikkola sivu. Ei ne ilman Barkovia kannuu vielä. Ja se Barkovin loukkaantuminen vaikuttaa siltä, että ei ne oo kyllä ei se oo playoffeihin tulla takaisin. Mä en mitenkään näe sitä henkkot. Colorado on kanssa aika moni veikkaili. Siis joo, Coloradolla, mun mielestä viime vuokin Colorado pelasi parhaimmillaan ihan huikeat hoki. Mä en tiedä mitä Dallasia vastaan tapahtui. Vielä Dallasin loukeilla. Ei Dallas olisi ikinä pitänyt voittaa sitä sarjaa. Mut ehkä Mikko Rantanen tapahtui. Sairas Mikko. Mut mä oon ymmärtänyt, että se Neitsas ei ole kauhean tyytyväinen siellä Coloradossa. McKinnon laittaa pojan liian koville. McKinnon kai jo vähän semmonen äijä, että se ottaa niinku se on niinku yksi ns silleen niinku hikisimmistä pelaajista NHL:ssä. Mä meinaan täällä sitä, että laittaa niinku oikeesti ihan kaikkeensa sille lajille. Niinku vapaa-ajallakin, ruokavaliolla, miten käyttää niinku ihan kaikki. Niin sit niinku jos sinne tulee joku semmonen äijä, joka haluaa tehdä vähän muutakin, esimerkiksi mä oon ymmärtänyt, että Natures on vähän tämmönen, niin se voi olla vähän vaikea sille jengille sitten. Näin mä oon vähän niinku rivien välistä lukenut noita juttuja. Alright, hei nyt katsotaan se pulju, koska mulla on nimittäin 136 tonnia rahaa ja onhan toi nyt pakko riittää sen Puljujärveen. 140. Oikeesti mä tarviin 4 tonnia. Pakko mun on nyt saada tää pulju. On kyllä ihan käsittämätön hinta, 140 tonnia. Ihan niinku mielenkiintoista nyt. Mä haluan vaan nähdä. Ei tää meinaa, että mä ostan mitään muuta pelaajaa, mutta mä haluan vaan nähdä, että niinku ihan mielenkiintoista, että mitä muuta mä voisin ostaa 140 tonnilla, koska mä luulen, että se voisi olla aika villiä settiä. Kato, siis Kaprizov maksaa esim. 40 tonnia, mut puljo on sit 140, siis. Chatti, minkä takia puljo on noin kallis, tiedättekö te? Te varmaan tiedätte. Siis mä saisin Mario Lemieux 54 000. Miksi toi puljo on noin kallis? Mikä tos puljus maksaa? Herra jestas. Saisit tuli Federovi. Siis niin saisin. Federov on 115 tonnia, mut puljo on 140. Mikä juttu toi on? Onko se vaan... Ei kai Bison King voi maksaa vaan kommentteja takia 140 tonnia. Is it time? Is it time? Is it time? Puli iso ja nopea pelaajaksi, Suomi-täksi. Niin. Ja niin, Suomi Kemia. Jengi trollaa sua, no sekin on kyllä totta.
Se on tullut kyllä harvinaisen selväksi sekin. Okei, jos mä laitan sen Sanheimin myyntiin, niin mun pitäis kyllä saada se pulju sitten. Mä nyt maksan, hei. Pulju on kuitenkin semmonen ikoni tällä kanavalla, että se nyt melkein pitäisi hommaa. Ja mä en muuten tarkemmin nyt kattonut tuota Zetterbergikään. Se ei ole muuten vielä jengissä. Olisi toi Näslundikin tossa. Mä oon miettinyt kans sitä, että mitä jos mä myisin. Mitä jos mä myisin tän. Mitä jos mä myisin chatti ton William Nylanderin. Koska mä saisin nyt ton ruotsikemian esimerkiksi ton Zetterbergin kautta, mikä mulla on tossa ykkösessä. Ja sit mulla on vielä se Näslundi. Sekin olisi vielä. Maksoin puljusta 110 tonnia. No kun toi 110 tonnia kuulostaa ihan semifiksulta. Paljon Willis taas maksaa. Mä en oo ihan varma, se pitäis melkein tsekkaa. Yllättävän halpa Sanheimi muuten. Laitan taas tonni halvemmalle, niin se menee heti. Älä myy nyliä. Kuka on mun paras pelaaja? No chatti, kuka on mun paras pelaaja? Kyllä mä olisin sanonut, että se oli se kapteeni Patrick Laine niin kauan kuin se oli jengissä oikeesti, mutta kyllä se varmaan se Nylander on. Joe Thornton johtaa mun jengiä pisteissä. Faber 44 pistettä, mutta sillä on paljon enemmän pelejäkin. Nylillä on parastaa pistekeskiarvo. 43 pistettä 39 peliä. Matthewsilläkin 8+8 14 peliä. Pulju, ai niin, no totta kai. No joo, Nyli kyllä näkyy tosi paljon tällä kentällä. Ihan totta. Mä luulen, että Teemu voisi olla, jos siitä saisi enemmän kiinni. Mut nyt. Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. It is. Tai siis Teemusta piti sanoa, että jos siitä saa enemmän irti, koska se pelaa mulle nimittäin ihan väärää roolia. Nyt mulla menee siis 143 000 hutkolikkoa. Oh my god. Mikä? Mennäs nyt. Hommat ihan sekaisin. 85 ja Suomi. Tää hinta on vaan niinku ihan käsittämätön. Siis Federov oli 110 000. 140 tonnia! Se on kyllä mielenkiintoista, miksi komppi ei enää samalla kiinnosta. Niin se on, ei jengi jaksa. Mutta se on ehkä toi esports varsinkin konsolimaailmassa, niin ei ehkä ihan samalla lähde enää jengille. Se on Via Pro franchise, sitä jengi haluaa katsoa huttiin. Kato, niihin voi samaistua eri tavalla. Mutta Mutta tulee kyllä tosi siisti sit finaalitapahtumasta. Jokainen tulee katsoa lauantaina sit lives. Kello 10 starttaa Finkinos. Voittamat NS 2v2-turnauksen finaali. Se on mun suunnittelema järjestämä turnaus. Siis mä nyt mietin tätä puljuu tässä näin. Ihan sairasta. Ihan sairasta. Osta se pulju. No mä katon sitä tässä, jos tulisi joku halve. Mä venaan vielä 5 sekuntia. Järjetöt maksaa tosta noin paljon. Niin on, mutta me ollaan järjettömiä ihmisiä. Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. It is. 140 tonnia se Puljujärvi. Ei mitään, hei, lähetään. Tulee jengi isolla hypellä. Paljon se maksaakin, mut kyllä Pulju nyt niinku suorittaa. Sun rahat. Se on just näin, mä käytän mun rahat mitä mä haluun. Mä käyn 20 tonnia siinä tälleen. Älkää muuta oikeata rahaa käyttäkö tolleen. Pulju hattu debyytis. Jep. Sitten 87 verran Pulju niillä pluskemioilla. Mulla jääty toi ruutu, niin mä otan takas. Puljun hinta tippuu huomenna monta tonnia. No, katsotaan mitä tapahtuu. Striimin otsikoski on Puljujärvi, niin ei niinku voi olla ostamatta. Ja muuten tosta voittamattomuuden NRS-tapahtumasta vielä. Jos te olette paikan päälle katsomaan, niin siis lauantaina siellä on avoimet ovet, saa tulla. Mutta sinne mahtuu vain noin 50. Eli jos te olette varmasti sisään, niin mulla on linkki tuolla videon deskissä. Streamin deskissä, missä on ilmoittautuminen. Niin sinne vaan laitatte teidän oman nimen. Jos varmasti haluatte mahtuu Ines-siiviin. Okei, noni, sitten on easy. Eli 85 pulju. 81 pulju vaihtuu nyt siihen 87 puljuun. Se on siis 87 se plus 2 kemialla, mikä se saa tosta Chicago-kentässä. Mä luulen, että mä vaan peluutan sitä tossa samassa. Missä se on?
Tennispalatsissa Finkinossa. Laksali, lauantai. Kattokaa nyt sitä, 87 pulju. Oh my god. Kyllä mun on pakko varmaan heittää tää kakkoskentäksi. Siis onhan mun pakko. En mä nyt osta 140 tonnin pelaajaa ja peluta sitä kolmoskentässä. Niin tätä mä mietin, että mä myisin ton Nylanderin. Tai sit jotenkin niin kun uusisin ehkä mun ykköstä. Kun mulla on nyt se Zetterberg. Mihin te laittaisitte Zetterberg tässä jengissä? Se menisi tohon Nylanderin tilalle niinku kemioilta. Eli... Ei vitsi, mä sain muuten vision. Paljon Thorntonilla on aloitukset. Mulla on nyt visio tehdä jotain ehkä vähän crazy. En mä kyllä halua myydä tuota Nylanderia. No joo, mä odotan teidän ideoita tosta Nylanderista. Mä en oo vielä varma sen suhteen nimittäin. Ja kyllähän hei, Jesse Puljujärvi pitää saada YVlle. Se nyt on niinku ihan 100 varma. Ykkös ylivoimalle. Roolia sinne, roolia. Teemu Aavella. No joo, Aaveet ei tarvitse Puljun pelaa. Jes. Ja sit mä vaihan noin kykypisteet vielä, koska ne resettaa jostain syystä. Ei voi Pulju laittaa kapteeniksi. Rekka ja rystymestari. Pulju. Paine plus pois Teemulta. Lavasta lapaan pois Thorntonilta. Dauktille. Onko tää soturias tärkeä? Taistele kivun läpi pienennettyjen kestävyyden heikkäytymisen avulla, kun otat vastaan taklauksen tai blokkaat laukauksia. Ehkä se voi olla ihan ok. Mä en ole ihan varma, miten toi täsmälleen vaikuttaa. Yes. Tää lavasta lapaa mä pidän tosi turhana. Kun pelaaja rupeaa vaihtaa niitä automaattilättyjä, mä en tykkää niistä yhtään. Rekka Matthewsille, Tevon lavasta lapa otetaan taas pois. Jos mulla ei nyt ole muuta laittaa, niin sit mä laitan sen päälle. Ottingerille pesusieni. Näin. Kölsikilki oli ihan hullu toi pesusieni. Faberille elittiluistelija. Ja oisko sit Mäkävoille kädet ylös. Ja sit mulla jää 1 piste. Ehkä mä laitan sen sitten tolle Carsonille ja lavasta lapaa. Pakille toi voi olla ihan ok. Pulju. Mikä se oli tän Puljun kortin numero? Oliko tää 98? Onko se 98 nyt Puljun brändi sitten? Puljulle ei oikein oo semmoista brändiä. Pulju on tehnyt sen virhe, että se on vaihtanut liikaa noita numeroita. Brändi hukas. Kapteenit. Sieltä A-rintaa. Annetaanko Puljulle joku tuuletuskin? Puljulle ei tässä pelissä nimittäin mitään. Ei mulla tuuletuskortteja. Okei. Se pelaa nykyään 9. 9 on aika hyvä Puljulle. Kyllä mä sytyn tolle 98-llekin. Jes, sit mennään kokeilemaan hei. Ensimmäinen peli Jesse Puljujärven kanssa. Mitä toi sanoi mulle toi peli? Joukkueessasi on oltava jotain. Mitä joukkueessa on oltava? Peliä nyt! Siellä on se ainoa, jolla ei ole mitään väliä. Is it time? Is it time? Is it time? Noniin, Is pääsin it? pelaamaan. Hyvä. It is. It is. Se kortin peli numero 98. Joo, pidetään se so far. Hei, Kerttu. Yes. Tosiaan mun pitää koirakin viedä. Voin lähteä tänään yleisurheilutreeneihin. Mun pitäisi 5 tulla Vaavinkaan. Niin mä lopetan varmaan vähän ennen 5 sitten. Ei se oo kyllä Vaavi enää, se on Taapero. Tuollahan se vetelee Toad Drag Releaseen. Ei sentä. Kiekko on uudessa. Noniin. Toinen peli tänään. Tää voi tosiaan olla, että mä oon tällä hetkellä ihan väärän ränkillä, kun mä oon kuitenkin pelannut sen verran vähän näitä ränkkiä, niin mun ei pitäisi ihan liikaa hävitä kyllä täällä kullassa. Pitää päästä sinne eliittiin. Eliittiin ja siitä ylöspäin. Kohta lähtee pizzapulju myyntiin. Eikä lähe, älkää nyt höpöttäkö. Puljus pitäisi saada kyllä kentälle heti tähän starttiin. No sieltä tulee kakkoskentästä. Daukti. Joku ei etsinyt semmoista, tiiäksä, silloin kun Laine lähti, niin tästä jengistä hävisi semmonen raitesniperi. Ja sitä ei olla saatu takaisin. Niin Pulju on niinku se. Pulju on nyt se, joka ottaa sen raitesniperin rooli. Se mitä se ei pystynyt Edmontonissa olla. Siellä se on. Kattokaa nyt. 87 Pulju. Liitää täällä kentällä. Hei! Pulju on ihan pysäyttelemätön. Kattokaa nyt tätä äijää. Kepakin tuli katsoa Puljun debyyttiin. Jep,
Kerttu kuulee, että Puljujärvi tuli jengiin, että nyt lähtee. Kamo. Ai vitsi, tuli kakkosyyve. Takatolppa vaan Teemulle. Viivan Karssa. Roedikki. Selänne, ihan törkeen nätti pelaus. Jakko liikkeelle. Kattokaa. Mitä tää tapahtuu? Herran jestas mikä YV! Nyt oli kyllä erottinen maali. No onpa vaikea peli. Mikä maali! Se oli niinku ylivoimaa parhaimmillaan. Teemu laittaa siitä Tevolle ja siellä lepä. Seksi. Pitäis varmaan ruveta syöttelemään taas enemmän. Mulla oli... Se silloin mun primissani. Oli tommoista syöttelypeli. Mutta nopeet syöttöpeli ei samalla lailla enää siis... niinku arvosteta. Tai peli ei niinku palkitse nopeista syötöistä enää. Yleensä ne syötöt menee vaan väärille pelaajille, tai sä saat huonoja animaatioita, tai... Se on vaikeampi syöttää tommosia lyhyt syöttöjä. Se oli ennen paljon smoothimpaa. Nykyään se on enemmän pyörimistä just. Pulju! Siis ihan käsittämätön kaveri. Kattokaa, siis 140 tonnia vähintään maksaa tosta. Kakkonen jatkaa. Okei. Eli Ruenikilta Faberille ja Jesse Puljujärvelle. Ja Pulju! Oi! Mikä löytyi sieltä? Oliko jopa kenkälaatikkoa? Hei, missä mulla... Ei saakeli. Täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sebokon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. Sairas. Ja jatkaako kakkoskenttä? Puljun johdolla me mennään. Iso seteli! Pulju! Iso seteli! Pulju! Siis Pulju lentää täällä kentällä. Eliittiveturi, iso kiitos 12 eurosta. Come on. Mies is back. No niin, eliittiveturikin pääsi paikalle. Niin mä lupasin viimeksi, että eliittiveturit vaan pakkoon. Niin avataan vähän pakkoita pelin jälkeen. Voidaan tehdä semmonen 50 euro back opening. Pulju vei kuitenkin mun rahat tossa noin. Tarvii lisää kolikoita. Pulju. Hei, come on. Iso kiitos Elittivetur 12 eurosta. Ja Pulju. Onko 3 pistettä ekaa 10? Mitä? Ei kai sentää. Ei kai sentää. Miksi se Pulju maksaa 140 tonnia? Jep. Siis toi on ihan niinku Mario Lemieux kortti tässä pelissä. Siis tommonen iso, pitkä raitti. Ai että on sytyttävä. Eihän tää Nylander tullut miltään tässä Nylander on hitaampikin kuin toi Pulju. On niilläkin ihan hyvä, mutta... Arvatko, olisiko Pulju tehnyt tosta? No totta kai se olisi tehnyt. No niin, Pulju kentälle nyt. Pulju vois pelaa joka ketju. Lähteekö siellä laukalle? Pulju tulee punaisilla nyt pelaamaan. Just näin. Ei Pulju tarvii energiaa. Siellä se menee. Kato, nollilla. Pulju. Ei. Joo, ehkä se energia kuitenkin tarvii. Tää on ehkä vähän vaikea pelata nolla energiaa. Nyt oli liikaa hypeä tässä hommassa. Mä tarvisin kyllä huttiin niitä pelaajia. Siis versuksessa sillä Keilma Karilla, nähtiin siinä 2v2-turnauksessa, on se nopea toipuja. Eli aina kun se energia on nollissa, se nousee takas ylös. Niin, vitsi kun tommonen kortti olisi hutissa joku tommonen Pulju, niin siis sehän voisi pelaa 4 ketjua tyyliin. Carson. Vasta. Viivaa Aikhelille. Aikel. Tanssii Matthews. Carson. Tai jopa itse asiassa hyvä, että tää Matthewsin kenttä meni 3, koska... Siis nähän teki tässä 3. Hood Champsissa. Ekas Hood Champsissa ihan sikan tehoa. Rahantuloa ei voi estää! Seppo! Niitti. Pulju ei tarvii jalkoja, kun kädet riittää. No just näin. Iso kiitos Paku 2,50 €. Se Paku. Kyllä Puljulla on jalatkin. Pulju on niinku semmonen, tiedätkö sä IRL lätkäkenttä? Se on semmonen, siinä se on erään paras pelikuvio, kattokaa nyt sitä. On kaunis pelaaja. Is it time?
Easy time. Easy time. Niin se on semmonen... Isit. Te tiedätte se Bambi-leffa. Bambi-leffa ja ne jalat, jotka tärisee, kun se Bambi vetelee siellä. Niin puli on vähän niinku samanlainen. Se maksaa ton kemian takia sitten tota korttia ei saa tehtyä mistään. Siellä on vaan se 80 plus setti, missä puljun saatiin aika mahdoton. Joo, kyllä. Ei näkynyt kieltä. Jep, missä on puljun kieli, Ea? Onko puljun kieli jopa multakin pöllitty? Koska mulla on nimittäin ihan alusta asti ollut mun elämässä ainakin keskittymiskieli. Ja takatolppa. Miten ei mene? Startti. Olisiko selän takaa? Lähtiin hakee. Nyt on hyökkäyspelikin ollut kondiksessa. Näin. Ja sitten. Mitä? Lisää isoja seteleitä. Faberi. Spinorama. Miten ei laita? Pulju on todellinen eläin jumaliste mikä seppä. No se on just näin. Elittiveturi, iso kiitos. Jälleen 12 eurosta. Eläinpulju. Jos pulju olisi eläin, niin mikä eläin se olisi? Siinä on chatille kysymys. Siis mun mielestä pulju on niinku maailman selvin kultainen noutaja. Niinku koira, kultainen noutaja. Aivan niinku selkeä. Semmonen koko aika iloinen ja semmonen hauska ja lojaali ja... Ihan siis 100/100. Pulju. Täällä se menee. Ai, vähän takatoppu vuosi. Ai te laitatte. No Bambi oli aika hyvä. Bison. Mä heitin jotain kultaista noutajaa, niin täältä tulee leijona. Bisoni. No se on kyllä Bisonkin, se on ihan totta. Mutta ei pulju ole semmonen, tiedätkö? Mulla tulee Bisonista mieleen semmonen vihane. Nice Bison. Tiedätkö semmonen vihane Bisoni? Onko se? Okei, oliks tyhmä kysymys? Mun mielestä puljun luonne on vaan niin kultainen noutaja, mutta voidaan sopia, että se on Bison. Bison on aika vähän siistimpi. Bison. Carson. Aikelille. Takatolpalle. Siellä se Matthews oli laittamassa. No nyt lähti ihan väärä kyllä. Piti vaan kääntyä. Forsberg. Dahlin. Nyt pitää nollaa. Just näin. No niin, kakkoskenttä. Pulju on ollut hiljainen tää erä. Lätty laita. Sinne niin. Pulju. Keskeltä. Pulju. Oi. Ei oo Ia löytäni NHL:in syvädatasta puljun kieltä. Shitballermake, kiitos paljon 2,50 sentistä. Ei oo löytänyt, joo. Ei oo NHL Edge-data. Mikä tää tämmönen NHL Edge-data on? Ei oo puljun kieltä, se on ihan totta. Pulju ihan selkeä saakelin sonni. Sonni pulju. No joo, samaa mieltä kyllä näillä otteilla. Kiitos paljon. Paku taas 2,50 sentistä. Tässä Lindholm sitten. Pulju. Jesse. Ei pääse. Come on, Jesse. Seppo ihan liekeissä. Pulju. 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 Mitä? Hei, miten pulju menetti tossa kiekon? Mitä tää nyt on? Pulju. Hakee keskelle. Onko hattutemppu ekaan peli? Eihän tätä äijää pysäytä mikään, jos Shesterkin torjuu. Arturi, iso kiitos 1 eurosta. Mäkä voi. Oisko kolmosketju? Laita. Matthews. Noin. Maltti. Ihan päästy tohon noin. Samis tulee. Meillä on kyllä 4-1 johto, ei tässä ole mitään hätä. Tiivisti vaan puolustuksen kautta. Pelin tavoite on voittaa matsia ja saada puljulle toi hättötemppu. Aikkeli, aika kiva syöttö, mut... Jelly, jos mies paikalla. Matthews. Oisko ilmaveivi maali? Mä en ole yhtään ilmaveiviä vielä tehnyt tänä vuonna. Eikö sun Champs yksi oli aika lähellä? Miksi et käytä enää tonnin seteli Donate sound-efektiä? Seppo tulee aina kun on alle 10 Donate, sit tulee iso seteli kun on 10 plus. Koska sehän on se iso seteli. Joo, tonnin seteli tulee yli 10 Donatesta just näin.
Olisi voinut maksaa kyllä vaikka 300 tästä kortista. Jep. Mitäkin veikkaat, mikä päähinen laineella on ennen peliä päässä, kun sitäkin pystyy lyömään vetoa? Mitä? Pystyy lyömään vetoa, mikä päähinen laineella on päässä. Anteeksi. Okei. Okay. Onpa vaikea peli. Tonnin Donateen tonnin seteli. Se oli tonnissa. No. Mä voisin kyllä laittaa jotain spesifejä. Mulla on esim. Täällä venastetta. No kaiva. Sori vihu, mä en ränkää. 30 €. Niin toi pitäisi olla kyllä 30 € ehdottomasti. Rahantuloa ei voi estää. Faberi. Röpö, iso kiitos 1 eurosta 90 sentistä. Come on. Ja Teemu. Ottingero on ollut kova. Noniin, ja heti. Siis vitsimas. Inksasin tän homman taas. Mikä isoin donate, mikä oot ikinä saanut? Twitchistä tuli joskus 4 hunttia. Mut siitä, se oli mun enkkukanava. Siitä on ihan sikana aikaa. Se on kyllä isoin. Isoin donate. Pulju. Mut toi piikokki, joka näkyy täällä, niin se on kyllä määrissä antanut eniten. Että... Se aina heittelee joka kuukausi joku parikymppisen, 30, niin ne on kyllä kertynyt. Pulju. Pulju ja rystyltä. Oli vähän huono rystyanimaatio. Ja Roeni, ripari sisään. Hattuaamaan metsästään. Hattuaamaan metsästään. Tahdon saada puljun. Tahdon saada puljun. Kakku tämmönen iso seteli. 30 €. 30 €. Iso kiitos tuple 30. Nyt niitä pakkoja auki pitää kyllä saattaa pelin jälkeen. Iso kiitos isosta setelistä. Joo, mä voin laittaa pari spottia. Siihen voi laittaa niinku täsmä. Siihen voi laittaa täsmä. Mä voin laittaa 30 € ja voin mä sen tonnin seteli siihen tonniin laittaa. Mut se olisi kyllä semmoista hulluutta, että en tiedä. Ja mitä sen jälkeen pitäisi tehdä. Jos joku semmosen laittaa nyli. Ja pöksyt. Pulun hintaa nostettiin, kun ääneen puhuit, että haluat sen. Kateellisen suomalaisen. No niin oli. Siis niin oli. Chatti siis vittuili mulle. Kerropa mulle, että tiedätkö sä tän vaan kostaukses mulle? Siis kaikki kosti mulle. Ei niinku... Matthews. Aikel. Carson. Hei, mä muuten johan vaan 2 tätä peliä. Nyt on mennyt liikaa neppailuun. Täällä vihu tekee niinku... Ei se nyt comebackia tee, mutta vähän ollut tiukempaa. Vedetään one-timer tuolle Matthewsin. Ja ei laita Matthews. No vihreät oli tosta viime vuonna joka kerta sisällä. Ei ne mene samalla prossa aina. Tapparan palkkaamassa Kari Jalosen. Jari Jalosen. Se menetkö Kari Jalosta? Vai Jukka Jalosta? Kuka on Jari Jalonen? Miksi Tapparas vaihtamassa coachia tällä hetkellä? Eikö siellä mene ihan hyvin ruotsipoppoilla? Hei, ensi viikon lauantaina mut muuten löytää kanssa tuolta Tappara Espoo-matsista Tampereelta. Ja mä oon sieltä, siis... Mä oon tekemässä siis striimin, pregame-striimin Nokia-areenalta ensi viikon lauantai. Sitten tulee mielenkiintoinen. Saatte sit dataa siitä myöhemmin. Mut paljon tää peli nyt on? Taisi olla 4K. Hei nyt, fokus! Odottaminen loppuu. Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu! Vähän meidän rangaistus rulettiin kohta. Ei. Thornton. Noi. Daalin. Itse mä pääsen tohon. Thornton. Carson. Matthews. Siellä se puljuu. Daalin. Ja tosta pitää pystyä tekemään. Just näin. Tää oli tosi tärkeä maali nyt tänne. Ei käy mitään vahinkoja. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Jos joku ei... Oho, miksi mulla on... Mikä maali!
No joo, urheilukästi on kyllä, täytyy sanoa, että mäkin Seppästä välillä kuuntelen, niin ei oo kyllä viime aikoina oikein osunut noi hearing according to sources -osiot. Nyli. Eihän noissa nyt voi joka kerta osukkaa. Että. Riippuu lähteestä tietenkin. Viivan kautta. Porto. Ei jumala. Hei! Hei! Mitä? Nyt Valtti. Mitä tossa tapahtuu? Ja pulju. Onko hattutemppu aika? Is it time? Kyllä me nyt puljulle pelataan tää peli. Pulju. Hattutemppu. Ei laita pulju tosta. Uskomatonta. Daalini eka. No joo, pitkään kesti Daalinilla kyllä laittaa ensimmäinen. Joko ensi vuosi on Toronton vuosi. Kyllä mä oon sanonut, että nyt mä uskon Torontoon. Marner, siis nyt siinä jengissä on jotain uutta. Mulla tulee mieleen Torontosta se 2018 Capsi. Kukaan ei usko enää. Ja sit vähän niinku sillä, luultu, että se mestaruusikko on nyt vähän menossa kiinni joku Marner lähti. Ja nyt niinku, nyt se kannu tulee sitten. Pulju. Pulju ei syötä mihinkään, koska Pulju ottaa mulle se hattutempu tähän näin itselleensä. Mä en oikein saa pelattua Pulju auki. Siellä se olisi takis. En mä löyty. Pitää kyllä Pulju ottaa tähän joukkuepeliin mukaan, et ei saa liikaa tolleen yksi. Saat helpommin pisteitäkin, kun pelaa vaan semmoista normipeliä. Kun nyt ekaan peliin, kyllä debyytti 140 tonnia mä vielä maksoin tosta, niin se hattutemppu tekisi aika kivaa. Näyttäis epäilijöille. Nyt Pulju. Viimeinen hyökkäys 10 sekuntia. Laidasta sisään. Pulju. Keskeltä. Takatolppa olisi ihan auki, mutta me haetaan itse. Ei. Pulju. Ammu! Ei, ja ohi mennä. Hyvä matsi. 5-3 voitto. Pulju 2+1. Käydään tekemään semmonen pieni 50 €. Pack opening. Puljujärvi 2+2. Aika mukava. +3 siihen vielä. Tekee hyvää. Mitä mieltä chatti McDavidin 12,5 milliä? Joo, me puhuttiin tästä aiemmin livessä. Siis omissa papereissa mun arvostus McDavidin kohtaan nousi ihan huippuun. Sä otat joukkueelle 5 miljoonan ale-discountin, ja ne ei ole sulle mitään velkaa. Mun mielestä se oli ihan uskomaton. Aika harva pelaaja tekisi tolleen. Mä oon muuten saanut arvopelien kulta 3 palkintopaketti. Sisältää 5 pelaajakorttia, mukana 2 75 kokonaisuuspelaajaa ja 1 82 pelaajaa. Okei, tästäkin voisi ehkä napsuu. Mikäs niistä pakoista olisi tällä hetkellä, Vince Dunn, mikäs niistä pakoista olisi tällä hetkellä niinku paras kortti, mitä voisi vetää? Varmaan ne fantasyt, kun ne oli vielä tästä näin. Scoutetaan sen nopeasti aina, kun ostetaan. Eli jos mennään tästä näin. Hetkinen, mistä ne näkee ne kortit? Tuolta setit. Ei. Tutustu tästä. Tässä on nämä fantasy-kortit. Taylor Hallin 84 on kyllä. Musta tuntuu, että toi voi olla aika nopeasti 99. Björkstad. Barsalin 79. Barsal on kyllä enemmän syöttelijä. No mikä tahansa fantasy olisi kyllä käytännössä. Noihän on melkein millin kortteja. Lundelin fantasy. Se olisi kyllä seksi. Siis kuinka nopeasti Lundell on 99. Mä tiedän, että se ei mikään maalintekijä, mutta nyt sillä on isompi rooli Barkovin loukin takia. Niin Lundellhan voi tehdä 17 kaappia niin kuin parhaassa tapauksessa ennen uutta vuotta. Alright. Eiköhän mennä avaamaan. Yes. Eli nämä on kalliit pakkoja. Fantasia jääkiekko huippumahdollisuuspaketti. Sisältää 25 pelaajaa. Jokaisessa paketissa on suurempi mahdollisuus Fantasia jääkiekko pelaajaan. Siis ihan älyttömän hintainen pakka. Oh my god. Ostetaan pointseja, eli 50 mä sanoin. Mä otin EA Play, niin mä saan vielä vähän alennusta näistä pakoista. Eli 6200 pistettä. Aika kiva. Tästä lähetys alkaa teksti pois. Näin, ette näe mitään tilitietoja. Ding ding. Käsitellään. Ja sit mennään. Chatti. Mitä pakkoja mä ostan? Vitsi olis kova veto vetää fantasy. Mut nää on kalliit. Nää on kalliimpia nää pakat. Viikoittainen kierto on parhaat pakat kuulemma.
NHL runkosarjan superpelaajapaketti. Sisältää 20 nykyistä NHL-pelaajaa, jokainen paketti takaa vähintään 280 kokonaisuuspelaajaa. Tässä on parhaat prosentit niinku korkeisiin overalleihin. Ja tää on itse asiassa aika halpa. Kyllä mä varmaan yhden fantasy-pakan käy hakemassa, mutta mikä näistä on se niinku se paras? Täällä on näitä 1500 fantaseikin. Täällä on halvempiakin fantaseja. Käytetään fiksusti, eli 6300 pistettä. Joo, kyllä mä jonkun fantasy otan. Mutta aloitetaan tällä viikoittaisella kierrolla. Tää itse asiassa näytti tosi hyvältä. Tää pakka. 1800 NHL-pointsia maksaa 135 kolikkoa, oh my god. 20 nykyistä NHL-pelaajaa, jokainen paketti takaa vähintään 280 kokonaisuuspelaajaa. 86% pelaajalla on 4% chanssi, joka on itse asiassa aika hyvä. Noniin, sit mennään. Anna vaan. Me ollaan valmiita. Kamo. Iske se sieltä. Iske se 86. Iske se fantasy. Duckler. Vitsi mä katsoin jo, että markee pelaajat sieltä tuli, mut 80 vaan. Zetterlund. Eklund. Pakue. Paketti. McNabb. Kraus. 80 vaan. Marshall. Markue. Markue pelaaja taas. Ei joku 3 pelaajaa enää jäljellä. Will Kulle! Alright, check my game 84. Siis, tää on tämmönen... Ei ton enempää hypeä kuitenkaan. Siis tämmönen... Ei oo kalli... Ei oo niinkun... Ei oo mikään paras pelaaja, mutta 84 check my game. Sillä voi olla jotain arvoa. Sillä voi olla jotain arvoa, mutta ei nyt oo mikään hype. Toi maksaa melkein 100 tonnia. What? Miksi Kulle maksaa 100 tonnia? What? Minkä takia? En mä tiedä, miten sen nimi sanotaan. Okei, sitten. 4500 pistettä. Mä mietin näitä fantaseja. Haluatteko te nähdä tämän Big Boy Fantasyn? Eikö se nyt on se kysymys? Haluatteko te nähdä tämän Big Boy Fantasyn jossain vaiheessa? Tää olisi kyllä nätti pakka. Tää olisi ihan uskomaton pakka. 25 pelaajaa. Niin... Jos mä ostan jonkun pienen pakan, että mä ostaisin vaikka tän 800 ja sit mulla jäisi rahaa just sopivasti tähän. Niin mä ehkä teen. Mä ostan tän 800 fantasy ja sit me mennään tällä isolla. Oi. Kyllä me nyt haetaan 2 fantasy-pakan kautta sitä fantasy-korttia. Anna tulla peli, anna tulla. Fantasy, mä metsästän. Tahdon saada suuren. Enkä pelkää ollenkaan. Okei, mikä... Siis... Mitä? Mitä helvettiä? Sai 3 pelaajaa tässä pakassa. Ne oli vielä untreita. Olisi pitänyt lukea toi pakka varmaan kunnolla. Joo, no ei siinä mitään. Mutta nyt on aika. Onhan se nyt pakko. No niin! Isketään sillä isolla. – 25 pelaajaa. Tää pakka maksaa siis itsessään joku 35 €. Siis tää on ihan käsittämätön. Siis miten voikin pakka olla noin kallis? 30 €. Mulla on velkoja. Please nyt, oikeesti. Mä pyydän 1 fantasy. All I ask for. 1 fantasy. Se on kaikki mitä mä pyydän. Jos pystyis. Ihan sama kuka. Ui. Napsun nyt, Mätmöri. Cody Ceci. Kuka muistaa Korona-playoffeissa 2020, kun Ceci veti Columbusta vastaan jatkoajalle 6 metriä ohi maalista. Siitä tuli aika hyvä meeme. Eberle. 5 korttia jäljellä. Nau nyt! 4 pelaajaa.
Piileskeleekö se siellä viimeisenä? Ei. Viimeinen. Please. Joo, oon mä niinku elämässäni fiksumminkin käyttänyt 50 €, että... Ei jumala. No, ei mitään. Uuteen nousu. Kuules on jotain arvoa, mutta ei toi kyllä. Siis älkää... Ottakaa nyt musta malli. Älkää please ostako näitä pakkoja. Okei? Siis älkää please ostako. Mulle sinun maksaa sisällön kautta itsensä takaisin, mutta niinku älkää tuhlatko rahaa noin pakkoja. Toi on sit ihan käsittämätöntä. Varmasti osta lisää. Kyllä mun pakat oli nyt tän liven osalta tossa. Okei, pelataan 1 tai 2 peliä vielä. Tää on tosiaan vähän lyhyempi live. Hemmettii. 30 € pakka. Niin, siis miettikää. Toi pakka 30 €. 30 €. Ismo, tuu nyt vielä kerran. Mulla on velkoja. 30 €. Paljon palkkakatos löysää ATM. No ei siinä kyllä ihan hirveästi oo. Kyllä se rupee aika maksimis olemaan. Mä voin tsekkaa kohta. Noniin, sit laitetaan Kulle myyntiin. Will Kulle. Miten tää sanotaan? Will Kulle. Will Kuli. Kuuli. Will Kuuli. Onks se niinku noin? Kuuli. Meinaatko grindata ne tehtävät ja momentsit, että sä oot tehty B&D Fantasy-pelaaja? Eiks tänään ollut se viimeinen päivä? Mä en sit rehellisesti kerkiä. Mulla on 8 asti lapsenhoitoa ja sit mun pitää tehdä toi video, mikä menee sunnuntaina, niin mä en vaan kerkiä kyllä duunaamaan niitä. Pakko oli mut chance. Ei napsud. Okei, ei mitään, nyt mennään posin kautta nyt. Uuteen nousu. Eli... Hetkinen. Kulle. Siis 40 tonnia. Tää on ihan käsittämätön toi hinta. Siis mä en tiedä voiko sitä laittaa oikein settiin vai miksi toi maksaa noin paljon, mutta siis ihan niinku uskomaton hinta. Mä laitan 37, niin se pitäisi varmaan mennä aika nopeasti. 37,7 kuulostaa vaikka kivalta lukemalta. Tänään 24 loppuu, jep. Noni. Sitten. Ostin torstain konsoli NRin, sain 16 kollua siellä random pakkaa. Mut mä en oo siis mulla on 0 kollua tällä hetkellä. Mä oon aika varma, että mulla on 0 fantasy. Mä en oo tehnyt mitään niitä fantasy-kolluja eteen. Mä en oo se sutti avannut 10 päivää. Niin mä en, jos tänään oli vika päivä, niin mä en tosiaan mitenkään kerkeä. Mun olisi aikaisemmin pitänyt lähteä siihen. No tämmöstä ei voi mitään. Noniin, mennään pelaa. Olisiko se live viimeinen peli? Onhan tässä livessä aika hyvin kontsaa jo ollut. Mikä toi teksti tossa on? Mennään kattoo toi uudestaan, koska toi tuli viimeksikin. Joku joukkueesi kelputettu pelaaja tai joku tämmönen. Noniin, tästä kun painaa, niin mitä? Joukkueesi on kelpuutettu pelaamaan ottelussa. No kiitos. Miksi toi pitää ilmoittaa mulle erikseen? Mä en oikein ymmärrä. Mun palkkakatto oli 95/101. Eli mulla oli 6 milliä vielä palkkakatos löysää. Ei kyllä ihan hirveästi. 16 kollua saa tosi helposti, kun laittaa vaan Markoiskentälle. Joo, mä voin illalla käydä katsoa, että jos se on joku tunnin parin homma, niin eiköhän mä sit pysty sen tekemään, mutta... Ei kyllä muuta. Din. Joo, mä käyn skauttaa toi illalla. Mikä kauan se kestää.
Noni. Juusouma. Sä Teemu. On Call of Duty loppimusa. Nää on mun omat musiikit. Ei oo siitä tehtyjä, mutta ite hommattuja. Vaan mulla on oikeudet näihin. Noni. Let's go! Let's go! Evu Bulldogs. Ollaanko me valmiit tähän peliin? Halutaanko me tätä tänään? No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään. Aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Just näin. Ja Nylander. Iskeekö saman tien? Pidetään voittoputki hengissä. Nylander laittaa Pondralle käsittämätön seivi. Ja Nyli! Ei osu kiekkoa. Hyvä startti pelille. Kyllä tosta olisi pitänyt pystyä naulaamaan. Ei, ja menetys. Nyli. Räpylälle. Ja Vasilevski. Isoja koppeja siellä vihun maalissa. Mut nyt tulee kakkoskentästä. Jesse Puljujärvi. Noniin. Alas. Dalin. Karssa. Dalin. Karssa. Onko se Pulju siellä? Löytää. Se toi hyvin hakee Pulju. Sytyn. Nyt on vähän kiire kyllä. Karssa ottaa tikkarin pois. Teuvo. 86. 86 löytää 98. Ihan kiekkoa tohon. Pulju! Ja Vasi. Pulju, mä tarviin sulta sitä right sniperin roolia. Nyt ei veto ehkä jää vähän uupumaan. Jos sitä yhtä lämäriä lasketa. No sieltä tuli hyvällä muovi. Tempo. Roenikille ei saa. Kösketi. Ja näin. Thorntonille. Mitä? Nylander. Pondralla ihan jäätävä hana pitäisi olla. Just näin. Ja kämmenrystä. Mikä muuvi toi oli? Terve mikä lätty. Nyt pitää Nyli saada kiinni. Iso koppi Ottinger. Tätä tarvitaan. Ottinger on ollut hyvä tuolla maalissa. Mä oon digannut. Aika hyvä passi oli. Teuvo. Nope. Ei mihinkään Teuvo. Ei pääse sieltä. Pakki kiinni. Pakki kiinni. No voisin kyllä itse asiassa, nyt mä rupesin miettimään noita momentseja. Siis tosiaan, mä voin ottaa perhana pleikkari tohon yläkerran telkkariin ja siinä grindaa lastenhoidossa momentsia. Se vois kyllä olla jopa. Kyllä tässä voikin olla itse asiassa pikku saumasia fantasia. Vaikka tuli puheeksi. Otetaan kolmas ketju. Siinähän pelaa offlinea ihan iisisti. Teemu. Mikke. Ja Teemulle. Tässä voisi kyllä joku maali olla jo tehtynä. Ihan hyviä tontteja. Vähän jää noin ratkaisevat ratkaisut puuttuma. Lindholmi. Noniin, tiivis omi. Hienoa. McAvoy. Lindholm. McAvoy. Aikel. Teemulle. Teemu laidasta. Teemu selänne. Laittaa Aikelille ja ihan väärälle tolpalle. Matthews. McAvoy. Oisko matala kuti? Ohjuria tolpassa. Kutia vaan. No mitä, siellähän se on. Tuomari ei hyväksi. Tuntiin saa helposti tehtyä 16 kollua. Okei, no toi on hyvä. Ilmat tekee momentseja. Okei. Yes. Thank you, chat. Oli kyllä hyviä tontteja tohon eka erä. Mut missä on maalin tekijä? Ja toiseen erä.
No Matthews ei nyt mua vastaa ainakaan, hei. Tulee pakki. Jes, just näin. Horton. Olisiko Bondralle? Hanava, mä menen tästä välistä. Ei ollut auki. Hieno. Nyli. Dauktille. Horton. Bondralle. Oisko se taka-altoon Dauktille? Vitsi kun lähti punaisella. Hieno. Aikel. Hyvä puolustus. Tiivis paketti. Just näin. Ei pääse vihu sieltä. Ei pääse vihu sieltä. Pakki kiinni. Pitää olla kiinni nyt. Hieno. Kakkosketju. Olisiko lämärivilppi? Vaihtovilppi. Vitsi, vihukin just vaihto. Vähän huono säkä kävi. Ei oo tulla sieltä. Mä haluaisin lisää painetta laittaa. Jotenkin liikaa peruuttelua täällä omissa. Vihdoinkin riistä. Jes. Siihen väliin pastalle. Pasta. Miksi muuten pasta tuli kakkoskentän kanssa? Where is Pulju? Pulju Harry. Ei nyt laita kiekko tässä liikkeelle. Me tehtiin hieno maali syöttelyä aiemmin. Se tuntuu tyhmältä vetää noita ohjureet, kun ne ei mene ikinä sisään. Siis mä en oo yhtäkään ohjurimaalia tyyliä tehnyt tänä vuonna. Ehkä niinku max 1-2. Mä kuitenkin haen noita aika paljon. Se on sääli, ne oli viime vuosia aika hyviä tosta noin. Kun oli ihan vapaa keskellä. Mun mielestä se ohjuri pitäisikin olla. Pitäisikin olla hyvä tuossa maali, jos tuohon keskelle unohtaa uko. Veikkaa varmaan keskelle mulla vaan tai... Juu, ei mihinkään. Ja sinne Karsson laidasta. Nyt näyttää hyvät Karsson ja Granlund. Rystyllä. Hienolla maltilla. Olisiko Teemu tohon? Väärä äijä taas. No nyt tekee Teemu kyllä. Ei tehnyt. Aika hyvä. Kaverin vasi on ollut mintes tässä pelissä. Vieläkin 0-0 hokigame. Teemu. Viivan kautta. Ja Teemulle. Nyt vedetään pöksyistä. Ei sitäkään saanut uuni. Missä nyt on jengillä maalintekijät? Kakkosketju. Tempo. Hieno syöttö. Ja Pulju. Ei. Kolpas. Herranjestas. Jopa outo veto. No niin, Pulju. Nyt se homma haltuu. Ei voi menettää siihen. Pulju. Tempolle. Ja just näin. Hienoa. Kakkosketju. Roenik, Pulju ja Teräväinen. Tää oli aikoinaan varmaan mun kovin kenttä. Yksi kovimpia kenttiä, kun tässä oli Laine. Ja nyt Pulju on vähän niinku tullut mantelin perijänä tohon noin. Mikä tää kommentti on? Ala kannustaa Saipaa. No en helvetissä ala. Mitä vittua? Saipaa. Ei. No niin, oli tärkeää saada toi maali tohon erän loppuun. Tää hais vähän semmoiselta pelit, on ollut vaikea tehdä kaappeja, että mä en ois missään nimessä ollut häviöllä tähän peliin tohon kolmanteen erään. Noniin, kivempi lähtee johosta tähän näin. Boston Bruins. Siinä onkin uusi jengi. Otas työntö tähän. Niin, tiivis paketti. Ja toinen maali olisi vielä tosi tärkeä. Ja nämä maalinpelit on ne hikisiä. Näissä voi tapahtua ihan mitä vaan. Noin, ja Nyli keskeltä. Hyvä blokki, kun saanut noihin mun vetoihin. Tulee laita. Ei. Faber on kyllä nopeampi kuin toi Matthews. Tää on ihan mun kiekko, just näin. Pitkä kiekko. Ja sitten kakkosketju. Itse asiassa mä laitan kolmosen, koska oikealta aloitus, niin leftin puolen Sena voittaa tän kyllä helpommin. Alas. Hieno. Matthews. Paha kuolle. Mulla on kiinni toi. Loistavaa. Oisko keskeltä Matthews just ja Aikkeli? Nättiä.
Ja väli. Carson. Nootiskelee siitä keskeltä, mutta ei pääse. Vähän jäi piippu. Teemu. Aika vauhilla tulee. Hieno. Ja Matthews. Auston Matthews. Laittaako läty? Ei. Michael. Maalin takaa. Mylly pyöri. Olipa huono syöttö. Meni pakkivaihto jotenkin tosi tyhmästi. Loistava puolustuspulju. Kato, 2 suunnan pulju. Näyttää jengille esimerkki. Aikeli. Pulju! Ei, ja loistava blokki jälleen. Ja puolustus. Pulju on nyt ihan joka paikassa. Kuka niitä? Pulju ilman jalkaa. Pystyykö silti yllättää? Pulju ja pöksyt. 7 minuuttia enää kellossa. Hikinen 1-0. Ainakin jos mä puhuin niinku tähän jaksoon, tai tähän liveen sitä, että yrittää keskittyä puolustamiseen enemmän, otti sen kaikki peli hyökkäyspaineen pois, niin on ollut kyllä puolustus paljon parempaa. Vihut ei pääse noin vastareihin. Mutta mun hyökkäyskin on kyllä kärsinyt siitä. Ei ole yhtä hyvää hyökkäys nyt, mitä on ollut. Mutta mä en tiedä, ehkä tää on parempi, että tää puolustus pysyy tiiviin, niin ei aina vihulle niinku ilmaisia. Paha kun. Onra. Noin. Tästä kyllä pitää pystyä iskeä. Etukulma vaan. Loistava koppi taas. Kaverin vaan sieltä. Onneksi lähti punaisella. Oli aika ikävä veto. Minuutti enää kellas. Okei. Laitaanko draamamusa? Mäkä voi. Teemu ei laita tosta. Mennäänkö toiseen suuntaan? Ei oo tilaa. Puolustus toimii, just näin. Tiivis paketti. Puljulle vaan. Roenik. Nää 2 vois käydä ratkaisee tän peli. Ja sinne puljulle. Ei tuu muka syöttö läpi. Ihan hapoilla. Mulla on molemmat pakit ihan hapoilla. Herra jestas mikä torjunta. Nyt tarvittiin kyllä Ottingen tota koppia. Tästä saatiin jännittävä matsi. 12 sekuntia. Pulju. Ei. No joo, ei kyllä. Enää ei vihu kerkeä tulla. Siellä jäätävän huonolla prosentilla teen maaleja tässä pelissä, mutta hei, tää oli tämmönen matsi. 1-0. Onneksi puolustus toimi. Ei ollut helppo reitti. Ei ollut helppo reitti. Jätkä pelasi kuin helvetin hyvin ja meni tosi kova eteenpäin. Alright, hei. Eiköhän live oo siinä. Oli hauska tämmönen lyhyt hutti live. Saatiin pulju jengiä, vähän pakkoi. Hyvät pari matsia. Mä katon vielä ton mun rankin tässä rankedissa, että milloin mä pääsen sinne seuraavaan. Kyllä kovempia vastustajia ei tule väkisinkin sit, kun pääsee nousemaan. Mä olin nyt kulta 3. Seuraava oli sitten. Niin seuraava on sitten timantti jo. Joo. Tässä on vielä kulta 4 välissä. Okei. Jes. Joo, kyllä. Pakattu on tullut jo avattua. Mut joo, katsotaan. Seuraavassa huttilive sitten. Ensi viikolla tosiaan huttii taas. Mä luulen, että seuraava live, mitä tuutte näkee, on sitten varmaan Hut Champseja. Ensi viikolla. Joten palataan silloin. Toivottavasti mä nyt kärkeen tänään noi momentsit tehdä. Mä tsiigailen, ei momentsit, kun noi fantasy-pelaajan tehdä. Mä tsiigaan vielä noi. Mutta kiitos kaikille, kun katoitte. Kiitos paljon donateista taas tänään. Iso kiitos. Jeesi tätä mun hommaa. Kiitos tuesta chatti. Kiitos seurasta. Ja hei, 25 000 tilaajaa lähenee. Jos olet tilannut kanavaa, se on ilmasta. Painakaa sitä subinappulaa. Niin saadaan 25 tonnia täyteen. Tulee jotain spessua tälle kanavalle sitten, kun 25 on täynnä. 25 000. Kammo! Mutta ei mulla muuta, hei. Kiitti. Ja huomenna franchise.